No niin, testis tämmönen Mentos Fruit ja siinä lukee Chewy Ruggies. Okei, maistetaan. Onpas tää vaikea avaa. Voi vitsi, nyt putos. No niin, tämmönen hieno keltainen väri. No niin, maistetaan. Joo, maistuu vähän sala. Mene nyt pois. Mene pois. Mene pois nyt äiti. No, aina äiti pilaa mun pidä. Mutta ihan maistuu. Ihan. Okei, mä antaa 0,5/5, kun ei maistunut oikein salmen pizzalta. Okei, moikka.